Tervehdys kaikille Oros-katsojille. Minä olen Arska ja seurassani on Oskis. Ja me jatkamme Super Smash Bros. Bravelin Subspace Emissary Let's Playta jaksolla numero 13. Taas mennään Gretomeesiin ja otetaan meidän hahmot heti kättelyssä. Jos tässä episodissa yritettäisiin saada kaikki kohdilleen, niin viimeistään tässä tai ensi jaksossa voimme mennä tappamaan sitä tapuuta. Jees, kaksistaan. Joo, meidän hahmot tähän, näin se on. Captain Falcon on aina hyvä. Captain Falcon, Meta Knight. Meta Knight on pakko olla mukana. Sitten... Se on Lucario. Otetaan Lucarioa välillä ja sitten... Tää on Robbe. Vaikka. Tää on Robbe. Mennään näillä Great Maze. Me ollaan nyt... hetken, kuinka monta jaksoa me ollaan oltu jo Great Maze? Onko se kaksi jaksoa jo? No tää on nyt... One Great Player, number two. Where am I? No niin. Päätään. Ovi auki. Katsotaan nyt karttaa hyvin tarkasti, että mihin me ollaan oikein menossa. Eli seuraavaksi mennään sitten tonne checkpointille, mikä tuolla oli siellä. Tuota noin niin... Täällä me ollaan oltu. Eli nyt vältetään kaikkia paikkoja, missä me ollaan jo oltu. Eli nyt semmoisia paikkoja, missä ei ole vielä pojat käyneet tarkistamassa. Meillä kyllä jäi selkeästi hoidettavaa tänne. Se vie tonne checkpointille, eli mennään tuonne alas. Ei voi mennä lattioiden läpi enää nykypäivänä. Ei voi mun murskaton lattia painoa suoraan menemään. Nyt voi mennä. Lähestymme pikkuhiljaa loppuun, mutta vielä pitää seikkailla ympäri ämpäri tätä paikkaa. Mennään tuonne alas asti. Siellä oli checkpoint. Ai ai ai. Alas. Hei, peli on nyt ihan julma jo. Tää on ihan julmaa. Ei käy tämmönen Lucario. Delaaminen. From forth, Lucario. No niin. Täällä on uvi. Nyt täällä on reitti. Joten pitäisikö meidän käydä hieman täällä kääntymässä. Vaikuttaa hyvin salaiselta tää paikka, mutta... Vähän tarroja mukaan. Oli täällä kuvia. Oi oi oi. Se oli nättiä. No, ei ollut nättiä, se veiki samaan paikkaan. Tässä on mitään järkeä. Nyt ollaan päädytty jonnekin eri paikkaan. Me ollaan tuonne tän kentän päälle. Tässä on Snowman. Se oli toi... Oliko se Airbound? Bound and Beast. Se oli tää koskettava. Nykyäänpä miettii täältä, ken levelistä pääsit tämmösen salaisen hahmon luokse. Mulla ei oo mitään... Salaisesta hahmosta. Täällä on... Anko Kudoa. Ja siellä meitä odottaa... Nessikäs. Power sieltä on meidän mun down tilttini. Ei perhana. Mulla tuli ihan ultimate movesetti päällä, mutta sen tappoi itsensä. Jee! Yeah. Tauntin aika. Tauntin. Tuo pois. Ihme poika on Nessikäs otettu on mukaan ja... Meidän täytyy päästä sitten seuraavalle kultiin. Joo. Tulee tomahtia. Ei tarvitse tulla tänään mulle tomahtia. Tuo on kyllä pelottavaa, hyvä jos joku osaa käyttää sitä hyrkää. Se on kyllä pelottava kaveri, mutta tää on aika hidas. Sen on. Sitten meidän pitää jättää tänne. Mehän oltiin täällä viime kerralla tässä. Täällä oli se viime checkpointti. Mut me ei käyty kääntymässä täällä asti.
Tarkoittaa joku... Se on se jääkarhu, mikä siellä olisi kolmaksi kentässä. Se on lähtenyt lomiin. Vankeudesta. Niin. Se on se täyteen. Jee. Yeah. Ei seivata vielä. 1% lisää messikästä. Ai. Sama karakteri roosteri. Uudestaan koko sakki. Otetaan tämmöset herrat tällä kertaa. Kaikki tulee nyt mukaan. Ovi auki. Pojat. Tytöt. Ovi on nyt auennut meille. Sitten katsotaan mihin tää vielä vie loppujen lopuksi. Niin kun taidetaan olla itse asiassa. Tai sitten kuoltiin viime kerralla täällä. Sen mä muistan kanssa, että jossain kuoltiin. Nyt tuli tomaattia. Ja jyrkiä. Salo-ovet meille aukenee! Hauska paikka. Täältä suoraan pitkin. Oi. Niin tommoset autolanssit kuole. Jykäjärvellä on taas. Ja se kueli, jota kukaan ei halunnut. Tai joku ei halunnut, mutta... Oli pyytänyt tää. Jos painaa plussaa, niin sitpä se voi spawnata takaisin. Ilman, että se peli itse tarvitsee sitä tehdä. Täällä oli. Täältä löytyy... Täältä löytyy... Falco. Swing your arms from side to side. Everybody do the Mario. Heitä pommi. Mun piti, mutta peli oli toista mieltä. Viitalla pois. Ja Ike ei ehtinyt lyödä. Eki ei ehtinyt olla ykkönen. Eki! Oho! Ja. Sytän. Yksi kullekin. Minä teen ehtoja. Nice. Tää on taas kremlingejä. Löysimme salaisen lähteen. Ikiä potuttaa, kun ei voi avata olla. Sitten mennään... Ei ainakaan tuonne. Ike, I get ole linja. Mä voin sanoa vaan Ether. Eetteri! Jonnekin kohti violettia sävyjä. Seis! Tomare! Tää on hieno, intro-video. Tää vielä tänne. Täällä vielä on pyörykkä. Tuli ottaa tonne. Nyt me mennään takaperin. Tää on ihan hyvä. Mennään tonne ylös. Toi ovi vie mennä tänne. Me ollaan itse oltu täällä, mutta meillä on päästy päätyyn asti. Is this the... Is this the real life? Is this just fantasy? Nothing really matters. Se se voinut soi olla Smashin kova biisi. Se oli tämä kunnianohjelus. Penny Mercury that Queen. Ei täällä ole mitään täällä oven päällyssä. Nyt on kusetettu.
sitä vielä ylös. Oi saasta! Jäin väliin. Väliin tilaan. Nyt et saa missään olossa menehtyä. Voit mennä tänne. Tai mennä sinne. Hyvä idea, mennä sinne. Joo, mennä tänne. Vihdoinkin uusia reittejä. Ei ole se 1400 bros. Siellä on vaario. Se oli mennä sinne, mun toisaan kuten vaan tämä airship bros 3. Yhtä! Yes, se on jo vihdoinkin uusi reitti meillä. Astetta on lähempänä tuota. Täällä taisi olla Luigi. Se täytyy löytää sen, se on siellä yhdessä kolossa tai sieltä se pudota. Siellä tulla tosi karikka. Tän kentän päädyssä on yksi ja sitten täällä on Luigi siellä. Jossa on auto. Tää vie tonne. Käydään sieltä tuolla. Oikealla. Auts. Kiitti sen selän. Hui. Ei! No. Mennään tänne sitten. Maailma halusi minun menemään vasemmalle, niin mennään sitten vasemmalle. Tää on ihan uusi reitti ja vaattu meille tähän episodiin. Täytyy leikata kaikki ylimääräiset siirtymiset vaan tänne näin, niin saadaan jotain aikaiseksi. Tuli näin kirpy. Älkää aloittako minun kanssa tuplaavan losapeloin. Se näytti, se on hieno illuus, että se on ollut kaksi. Mä katoinkin, että sillä oli kaksi, mutta se näytti. Siellä on pahuuden on mitä siellä on. Ihan taivaassa saakka. Siellä on reikku. Rekkuusa. Hän joka istuu taivaiden valtaistuun. Tarkoittaa, että hän ei ole realmaailmassa. Näin raasti käännettynä. Dragon Pulse. Ui. Ai kun reippua tai on ultimatessa klassikin finaalbossi. Se oli se kyllä vaan, että Mewtwo oli parempi. Olisiko tää ollut viimeisiä bosseja tässä? Olisikohan? Hemissarissa. Me ollaan varmaan Riddlit hoidettu, Duoni, Galleum, Porky. Tää on varmaan viimeinen monstaabos. Pidä sitä siinä. Yes.
Jee. Ammuit pupumarin alas taivaalta. Mitäs nää tarkoittaa? Nyt kun kaikki on hoidettu, nyt me nähdään näistä, että missä viimeiset pomovastukset on. Joo niin, nyt. Nyt mennään takaisin sinne, missä me tultiin. Mutta ensin käydään täyttävässä helat. Joo, nyt meidän on helpompi nähdä, missä kaikki on. Nyt seivataan peli ennen kuin unohtuu. Eli meillä on vielä reilut. Tässä vielä hoidettava, että... Nyt me näemme vihdoinkin. Keitä täällä on jäljellä? Mennään hakemaan. Varokaa sitä nappia. Sitten hissiin. Ja täällä siellä on se. Tässä on toi... Tässä on se, jos on tämä kolo. Näin. Täällä on Luigi. Onko Luigi? Tosiaan. Muistaakseni Luigi. On. Parada-da-da-da. Muistin, että kerran kun mä pelasin tän kokonaan, niin mulla jäi yks kohta. Mikä se on? Missä Luigi on? Se oli Luigi. Mä vasta pääsin tämän ulkoista. Luigi, nyt minä hakkaan sinut! Olet tehnyt ison virheen. Se pyöli kun pitäkin pikulaan. Mä en tiedä. Mistä sä tonsaat? Varast! Ota trampoliini. Lentävä sirkkää. Tiputin sen alas kuin koripallon. Liikuntatunnilla korista. Mikä on meidän seuraava kohta? Palaammeko takaisin sinne? Palaamme takaisin sinne, joten me skippaamme suoraan sinne. Täällä taitaa olla seuraava ove. Täällä on seuraava. Kyllä. Se on tuossa. Kukahan siellä on? Ja täällä löytyy Lukas. Tapettiin juuri Nesukka. Unfound Revenge. Nyt on mun vuoro loistaa tähti. Hoppo. Ai kiva, sain tekopähkistä. Vielä Rikko neljännen seihän. Abli Lomsmäs. Absmäs. Absmäsillä tuli. Lennä ihme poikaa. Sano ei minua. He kuningas Jamala sinne. Manalan porteilla. Lennä ihme poikaa. Kattokassine. Pidättää meikä ihan kattokassisella. Mene kattokassine sinne mistä tulitkin sinne katolle. Noin. Noin! Sinne mei. No niin, katso, nyt me päästiin jääpuolelle. Tää onkin kombossia, heti käsittelyssä. Uudestaan. Uusiks meni! Yes. Nyt annetaan Thick Chickeneiden olla. No niin, thick. Yes. Ei, näiden kanssa jäädä. Tanssimaan, eikä jää täällä ikään. Täällä tämä... Tämä Kirbyn, tämä se, mikä se on se joku juttu siinä Game Boy on tullut se. Nyt inti. Frozen Hillside on se kentän nimi. Nyt on se Air Ride, Kirby Air Ride peli. Siinä on tämä Frozen Hillside. Nyt saasta! Ei! Hui. Voi pastori. Ei taas. Mä vannun, että nää bossit on saanut jonkinnäköisen buffin noissa sen niiden vaikeusasteessa. Kaikki kuoli sen täydestä. Siinä on ensimmäinen. Ankoku Doa.
Antti tuolla tästä huippuvuorista Kilimanjarossa. Kilimanjaro. Mitäs täällä on? Se on Ice Climbers itse. Totta kai. Vain toinen on oikea. Vuokkapallottajia. Joo, älkää hoidu, me tuki vaan kuvaamaan pahoja formeja, meillä on aikomustakaan valot vielä vuotta. Sinne ollaan kyllä tähtäämässä. Everyone doing meta. Mitä ihmettä, eikö tuo äsken kuollut? Kuokas nyt. Tuotte erillään, että te millään voi selvitä. Toinen meni jo tonne. You are as good as dead. Yes. Hienosti tehty vetävät. Sitten seuraava bossi. Mene tänne suuntaan. Tuo mennä alapuolella. Mitäs tää vuorolla taite olla? Nyt me ollaan sitten Kilimanjarolla. Ihan niinku legitisti sitten. Oho, ovi! Safe state. Ovi, yes! Hitaasti, mutta varmasti kohta emissä. Näin läpäistyy. Sitten otetaan Samus ja Keliini. Ja ulos ovesta. Katsotaan kuinka kauan vielä pystymme vääntämään. Täällä on ensimmäinen ovi monesta. Mennään tonne noin. Se on vihollinen. Tämä vaihtaa alkoholua. Ei ollut tarkoitus. Huhhuh. Nähdäänkö sua taas? Tätä aina näis. Tehdään semmonen aikatemppu. Jaha, ei toi. Oiskohan se jos... Ei! Oi. Yeah. Meitä on vastassa olemaan Ike tai Marth. Jompikumpi. Ike. Ike. Se on yksi viittaa sinne vaan. Poika lensi sinne, ei mahtanut. Hyvästi paha eki. Paha eki. Niin se on toinen päin eki. Ikso! Ei se auttanut mitään. Täällähän lähtöalustoja. Ei tämmösiä lähtöalustoja. Seuraava alukdoor on tuo. Ja tapatti kaikki viholliset. Katto ylös. Tänne näin. Sitten ollaan linnassa. Ylös. Siellä on bossi. Varmaan markkia nyt. Sinne teidän omat primi... ...pantsit jäivät. Avain tarvitaan. Turvaa Samus selusta. Missä avain? Parantaa sitä meidän aljavaruuden olentuvasti. Ja avain puuttuu. Kaki. Katos. Avain. Nyt armait. Come on. I die. Then you realize that you die. Mä en halua kuolla tänään kyllä. En teidän käsin. Ne viholliset. Ei, jaha. Ihan toivotonta nyt. Ho ho ho, joo joo, me lähdetään tässä pois. Onko se nopeammin kuin Ike? Ei
Juoksee. No vai pois. Mitä sillä oltais tehty? Prissi. Jes. Saatiin se. Ike on iskee maahan ja ihan tympiin. Tässäkö se on? Mikäs hässäkö tämä? Taas tuon ystävän puolesta. Minä en sympatisoi ketään. Minulla ei sympatiaa. Aha! Sitten alas. Avain! Nyt mä juoksen. Castlevania ei ole vielä ei antautunutkaan tänne. Ganondorf. Oh yeah! Oh yeah! Toisaalta minun henkilökohtainen suosikkini on se Ocarina of Time julkaisu. Toi Valorant, se on kyllä hyvä, mutta tykkään eniten vaan siitä, silloin se iso pinin. Se on oikeassa semmonen kielutumainen kiinni. Nice. Hirvee back air. Kyllä. Oi taho. Ja enää Fox, Pikachu ja Lucario. Ja sitten aukeaa ovet. Nämä kolme täytyy löytää. Sitten ollaan. Kappas, ne löytyykin tuolta. Joo. Mennään hakemaan ne, joten me skippaamme seuraavana hahmon luokse, että nähdään siellä. Huippu on saavutettu. Tämä vuoden huippua siellä on ottaa ilmeisesti Lucario. Veresti on löytynyt. Tällä Fox ja Pikachu jäänyt, kyllä. Ja nyt se on Tinkala. Ei, kun se on Victor, tämä on huoni Victor kai. Ottaa trampoliini ja menee hyppimään tuonne. Anuksi koira. Sinnokin suosikki. Ne meni. Noin! Ei hyvä vastatiimme. Nyt on aina järkellä Pikachu ja Fox. Ja sinne päästään nopeammin tuota tätä kautta. Noita lautamilla voitte päästään nopeammin lähimmäksi. Rumpaa kumpaa, niin se on perus. Ja sitten otetaan nämä samat hahmot taas, eli sam. Ja meidän sijaintimme. Täällä, eli Horran tuutissa. Kokeillaan. Tänne suuntaan. Täältä löydämme Pikachun! Mutta se ei tule olla mikään mieluinen matka. Hui, siellä on Angkor-Dua. Huhhuh, sinne meinas tulla kuoleman pudotus. Ja Pikachu. Mutta nyt. On se tullut sinun hetkesi, Pikachu. Ai ai. Yritin liikaa. No, otetaan sinun ystäväsi Samus. Kauttoi sinua siellä. Hän on Metal Samus. Kautta ruuva. Iron Maiden. Iron Maiden. Hyöksy vastaan. Nopeutta suoraan päästä suoraan alas. Se oli siinä. Hurraa! Ja se on nää Fox ja sitten Tabusaan kenties. Nyt me skipataan Foxin luokse, että nähdään Foxin porteilla. Tykit laulaa. Ui joo, ja veteen. Jykäjärvelle. Takaisin. Ja täällä on siellä viimeinen Angkor-Dua ja siellä on Fox MacCloud. Sen jälkeen meitä kutsuukin Tabu. Tabu time, baby. Oi, mikä.
down a smash. Kukka ei tehoa tänne, hän muuta maata, että puuttuu tuli äsken. Täytyy oppia tätä smash-sanastoa. On se meidän aika nyt käyttää tuolla pesistä maailmaa. Mitä ihmettä, miksi tämä ei... Minä en pelastautunut. Sinä sit otit Marion. Miksi? Miksi tämä peli on tyhmä? Peli priorisoi pelaaja kakkosta. Tämä on viimeinen kerta, kun me nostaan ylös. Toista kertaa me ei sitä tehdä. Me voitetaan tabu nimittäin nyt kaksistaan. Kyllä. Tuhoamme tabuun. Kilim. Kilim together. We can destroy this box. We can destroy the shift. Hashtag attack of clone is the best. Star Wars episode in the first clone. Ihmiset on kyllä eri mieltä siitä kyllä, mutta... Ja kumpi on pahempi, pimeä hukka vai klonin hyökkäys vai sitten klonin? Ei tuu takas, se oli siinä. Viimeinen on suo, jotka nyt kutsuu tabu. It's time to defeat taboo. Meidän on päästävä pois täältä. Se miten onnistuu, hä? No niin, tabu. Tabu nyt on loppusi on koittanut. On koittanut. Viimeinen taunti. Mennään nyt sisään. Tabu on ihmeessä, että miten me ollaan suoritettu tämä kaikki, ja nyt hän valmistaa vetämään uuden shockwavein. Uuden kerran, ette varmaan herää tällä kertaa. Väärin. Hänen siipensä ajoittaa salaman nopeaa. Silmeltä. Se on vaan Segan ikioma Sonic Seali. Ei tällä kertaa. Sonic Seali. Sinä saat. Valitaan kuusi hahmoa. Otetaan Sonic. Meta Knight, Aikki, Captain Falcon, Samus ja Mario. Katsotaan mitä käy. Viimeinen taistelu. Let's go. Tämä on tämän sarjan viimeinen jakson finaalbossi. Ui. Ai ai ai. Meikä en poistu heti kentältä. Mutta meikä en saa Iken heti kättelyssä. Sikkeli. Ja mä sain siitä. Tää on ihan sairas tunnari mulle liikkeelle. Nyt... Ei tota voi tästä. Täytyy dotsata oikein kunnolla. En mä pystynyt. Ajatus ei riittänyt siihen. Sitten ampui itsensä. Sillä on varmaan eppinen häkkö, jos ei yksi ihan kautuu. Tämä on Mindblown 5. Se otin tämän ihan raskaan. Nyt se tulee lohi kyäärille. Hadouken. Ei kun Dragon tuu. Lyön sua leukaan. Eikä! Ei oo kauaa enää. Ei oo kauheasti sillä enää tehtävää. Mä luvattiin, että me ei kuolla enää tämän jälkeen. Nyt taitaa. Ai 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 ai, nyt sattuu Marioa leukaan. Ei sadetta. Ai kiva. Tää on musta kiinni nyt. Tää on susta kiinni. Se on viimeinen niitti. Ei auttanut. Ei auttanut. Uusi yritys. Uusi yritys. Häneltä voitettava nyt. Hyvä, en pystyä sekoilemaan. Mikä?
Ja spämmin B-tä se ottaa. Oi, väistettiin molemmat. Sinä selvisit. Nice. Kari oli sattunut. Dragon pulssä. Huisammus. Nyt sitä leukaa, nyt sitä nynää. Mä yritin lyödä sitä pesäpalloa mailalla. Miks et sä voinut lyödä sitä? Siinä meni sammus. Marjo ja Valkoinen. OI! Se oli sun nätti, jos se olisi osunut. Nyt Oblivion Wingit. Ei! Ei! Ei, ei tää voi boss fight loppu sit! Ei voi näin loppua! Aina mä kuolen viin! Nyt ihan oikeesti, nyt menee all out. All out. Let's kill it. Let's kill him. Ei taas. Noniin, nyt ihan... Ei! Ei, neljännen kerran, mitä? Ei ole totta. Ei, nyt tää voi mennä näin. Tää ei voi mennä näin. Myös sitä pesäpallo mailalla. Kuolee taboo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 o
Super Smashori! Yes! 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 Oikein! Voitto! Oikein! Stage clear! Eikä mitään, häviytön. Tää oli tässä! Tabu kuolema! Häräjähtää! Atomeksia! Sokkelo tuhoutuu, kaikki palaa ennalle! Me ollaan voimakkaita! Me ollaan mestareita! Me ollaan sankareita! Mestareita, kyllä! Kaikki on palannut normaalisti, kaikki pimeät aukot palautuvat normaaliksi. Meri tulee takaisin niin kuin muu messa konsanoo. Kaunis aukku meri. Tästä on hyvä jatkaa. Horisontti kiiltää auringon paisteessa ja se oli seinäpojat. Ja tytöt. Ja tytöt. Me olemme voittaneet Subspace and Mysteryn vihdoinkin. Kyllä tässä I've Heard Legend. Siinä on lyriksit. Kyllä. Se oli siinä jätkää. Ensimmäinen Aros Let's Play Subspace Mystery oli siinä. Se oli siinä. Se oli hieno. Totta noin niin. Tämä alkoi viime vuonna ja pysähtyi seinään johtuen siitä, että meillä on ollut kiireitä opiskeluja ja muidenkin asioiden kanssa. Me olemme ehtineet tekemään kontenttia siinä ajassa, mutta kun tässä tuli kesä vastaan, niin saimme nyt tästä sitten sen vihdoinkin päätöksen ensimmäisen virallisen läpipeluun loppuun asti. Kyllä. Ja myöskin se, että mulla hajosi viime vuonna kone, kun me päästiin aloittamaan tämän sarjan, niin siinä oli muutenkin teknisiä vikkoja, niin ei sitten päätetty jatkaa tätä, niin kun tulee uusi vehje, ja tässä sitten se nyt on. Sait pyörittävän peli, ja tässä se nyt on. Hyvällä laadulla nauhoitettuna vielä teille kaikille. 13 hienoa episodia. Tykkäsin seikkailusta, oli mukava pelata kanssasi joskus tämä hieno seikkailu Super Smash Bros. Ja tätä tietenkin puuttuu muutama hahmo vielä esimerkiksi, eli Jigglypuffi, Wolf ja Tunninkki puuttuu täältä vielä. Ne on löydettävissä tosiaan täältä Subspace and Mysteryssä jossain Great Mazes, tai sitten jos backtrackkaakin on vanhoja kenttiä, saatatte löytää Tunninkin, Tunninkin, Jigglypuffi ja Wolfin sieltä tosiaan, että näiden latinankielisten sanojen saattelemana. No, en keksi mitään muuta sanottavaa kuin, että kiitos kaikille katsojille, muistakaa tykätä, tilatkaa meidän kanavalle, tulee lisää mahtavaa kontenttia. Joten mun puolesta tää oli tässä, seuraavaan läpipeluuseen, se on morjens! Morjens!